Tää on fit.fi, saunamies ja... Jälleen kerran juna. Mitä jätkä? Hyvä, hyvä. Aina hyvä. Käytiin pölliä tosiaan äijä kesken palaverin tuolta Sonilta. Mitä siellä tapahtuu? No siis me käytiin neuvottelemaan Sonille, että jos mun levy tulisi loppuvuon, ja nyt se näyttää siitä, että tulee. Se on ihan jää. Kuvattiin maideita ja vähän päästiin maistelemaan, mitä sieltä on tulossa, mutta kerro itse. Vähän muuttuu niin sanotusti ehkä. Joo, siis no tuotantopuolisesti aika paljon ne jutut on muuttunut, että niitä on muutettu aika paljon. Ja nyt tuli just vaikutuksella, sen tuli perjantain, siitä mä oon tosi fiiliksis. Ja nyt vähän käytiin läpi sitä, että niin kuin mitä jatkos, että jos levy tulee loppuvuonna, että tulee ehkä sinkku sitä ennen, jos tulee, niin millainen ja mitä me halutaan tavallaan promoa. Se oli tämän päivän plan. Kerro vähän sinkku vaikutuksen alain, minkä vaikutuksen, ja tossa oli aika lovee täällä. No siis se on tullut siitä, että mä joskus Eminemin, en enää muista mitä haastattelua ja minkä levin tiimoilta, mutta se selitti siinä sen niinku lääkeongelmasta, että kun se mennessä silloin vetää itsensä lääkkeelle hengiltä, ja se aina miettii vaan sitä lausetta tavallaan silleen, että voi kun sä menisit pois, ei vaan aivan ajattelisi niin. Sitten mä mietin jossain vaiheessa, kun mä sanoin, että mä haluan lopettaa räppäämisen, kun mä silleen jaksaisin sitä enää tehdä. Ja sitten kuitenkin aina kuuntelin trendien biisejä ja oli vaan silleen, että jos noinkin räppää, niin miksi mä en mukaan räppää? No, että ei toi nyt oikeesti niin vaikeeta, että pitää vaan muuttaa omaa asennetta siihen juttuun, mitä sitä tekee. Ja sitten mä ajattelin vaan, että voisi tehdä biisiä, että se olisi vielä kerran vaikutuksen alainen, koska sitten se niin musiikin vaikutuksen alainen, koska se sana on niin hauska, että tulee tavallaan olla vaikutuksen alaisena niin päihteistä, se voisi olla ihan mistä vaan. Niin sitten se oli hauska niin idea leikkiä sille, sä et olekaan vaikutuksen alainen vaikka alkoholista tai päihteistä, vaan sillä, että sä haluat olla se musiikin vaikutuksen alainen. Siitä se sitten tuli. Okei. Mitäs muuta kesällä tapahtuu? En mä oikein tiedä. Nyt kun se yrittää meille keikka-auto keksiä, että kaikki kello firma ja ylimääräistä rahaa, niin meille saa lahjoittaa rahaa, laitetaan tarroja meidän keikka-auto täyteen, aletaan rundaa helmikuun. Eli millainen prokkis tää oli? Se on niinku asuntoauto. Joo. On yhtenäinen, ei erikseen. Joo, yhtenäinen. Joo. Okei. Mistä edes lähti tollaseen? No siis, me mietittiin eka, että olisi ollut tietysti perus joku transporteri, transit joku, mut kun meitä on kuitenkin nyt, me laskettiin meidän keikkakokoonpanos on nyt tällä hetkellä 8 ihmistä. Niin sit tavallaan se, että meillä on myös Mimmi mukana ja tietysti olisi ihan kivaa jengille, että voi vähän ottaa easyikin ja tietysti asuntoautossa kuitenkin siis Mimmi voi meikkaa ja tietysti vielä voi nukkua, jos se jaksa katsoa urkoita, että se saa festareille. Sitten se on ehkä silleen parempi. Ja sitten just tavallaan on sit vähän raskasta ehkä istua jossain tietysti peruspakus tälleen näin pönnettäessä 12 tuntia jonnekin. Ei saa ainakin... pekkiäkaan alas. Niin, ja sitten siinä voi kuitenkin silleen, kun siellä saa liikkua taas, kun asunto vaunussa ei saa olla kyydissä, kun liikkuu. Tavallaan se on jotenkin, en mä tiedä. Itä jotenkin syttyi silloin, kun oli keikkadiasa, niin siihen, että oli sänky, että pystyi nukkumaan. Nukkuminen on kiva. Mut sulla oli joku muukin oma prokki silloin. Tosiaan My Day tulee tän jälkeen jossain kohtaa, mutta näette sitten vähän paremmin sitä projektia. Miten se edistyy? No se ei nyt ole edistynyt oikeastaan yhtään siitä enempää. Katsotaan nyt. Okei. Okay. Eli näyttää samalta kuin tulevassa videossa. Joo, näyttää samalta kuin tulevassa videossa. Okei. Okay. Edelleen. Mutta ainoa mikä mun kotiprokkista My Day jutuista on mennyt eteenpäin siinä, niin autotalliin me ollaan saatu nyt lupaa, että me saadaan ääni eristää. Ja... Okay. Siitä tulee kova. Siellä on nyt meidän bändi treenis ja se oma baari. Joo. Eiköhän sieltä. Vaimo ei varmaan vaan tykkää siitä. Tuleeks enemmän niinku bändi treenattua vai dogattua se baarin puolelle? Sanotaan niin, että se on varmaan ollut aina meitsi, joka vetää keitto kädessä ja muut yrittää treenaa. Kun mä oon aina pienestä sitoudessa, joka on saanut myös lahjoittanut treenaa. Mut olisi sitä tullut todettua, että joutuu sitä itsekin treenaa, kun nykyään biisiä, mitkä vetän miljoona kertaa esti ja itse sanoin. Niin tullut siihen varmaan musta tullut sit lahjoton kanssa. Lahjottomuudesta lahjoista puhe ollen paljon puheilla se, että kun äijä piti lopettaa. Joo. Ja nyt comeback yhtäkkiä, mistä johtuen tällainen ja oliko suunnitelma? Ei ole. Eka kerta mä vähän grillaan ketään. No siis, ei se ollut oikeesti suunnitelma millään tavalla, vaan mä kelasin aluksi, että mä olisin tehnyt jotain muuta ja sitten mä menetin kortin jossain vaiheessa ja se tavallaan vähän niin kuin karjutti mun duunijutut, mitä mä olisin mennyt tekemään. Jonka jälkeen mun koulutukselle nyt ei ihan hirveästi jotain Solli Siivoa ja parempaa mestaa saisi. Sitten mä olin silleen, että mitä mä teen, ja sitten kuitenkin aika usein joku frendi kysyi, että lähde katsoa keikkoja tai lähde käymään tuolta, että haluatko tulla meidän biisiin. Ja... Sitten
sit jossain vaiheessa vaan tavallaan, kun oli tarpeeksi kauan kelannut siitä, niin sit vaan aika tuntuu jotenkin siltä. Et en mä nyt varmaan oikein osaa tehdä periaatteessa muuta kuin musaa. Siis silleen niinku, et oikeesti jaksais olla jotain kiinnostunut. Jos sit taas näytteli juttuja tai sit jos voi konsultoida tai jotain muuta, niitä voi tehdä, niin se on siistiä. Mut sit vaan tuli semmonen fiilis, että tulee tylsää himassa ja sit kun ei oo ikin tehnyt oikein mitään koulussa, niin tavallaan ei mulla mitään tulee ja meillä on paljon lapsia, niin päästä jotain pakkaa. No mut äijä sopii musakeneen aikaa. Joo. Mä oon sitä nyt ainakin muutaman vuosi. Mut niitä näyttelyhommia mä oon kysynyt aikaisemminkin. Mulla oli yksi rooli äijälle, kun sä kerkäs mennä. Joo, siitä. Ei se mitään, ei se mitään. Eiköhän niitä vielä tuu. Mut ei, kerro vähän tulevasta levystä. Ketä kaikki siinä on tekemässä ja ketä siellä on viittaa? No siinä on ollut Samsan musiikki on tehnyt, eli Sami Tamminen on tehnyt melkein kaikki biitit ja aika paljon tuotantojuttuja miksannut. Sitten siinä on Sulle ja Sulle biitin on tehnyt Janne K. Ja Tyhjää on tehnyt Dei, Pepe ja Sakke ja Katumuksen Sakramentti on tehnyt Sakke. Ja sit fiittei siinä on no, Miro Kekkonen, sit siinä on Pikkis, sit siinä on Sami ite, Tonto, Tania. Sit yks nainen, kenen nimeä mä en ikinä muista, kun Sami laittoi sellaisessa himmeessä listas. Mut aalla se alkoi ja jos ei alkanut, niin se nainen saa lyödä mua litsari, kun se näkee tämän haastattelun. Lupaus. Se on lupaus. Ja siinä nyt aikalaiset, niin ja pyhimmistä. Niin. Mä en siin unohtaa sitä. Mikko äijä, kato kukaan tunne, niin hän sanoi, että sun nimellä ei hyödy mitään, niin sut voi vaan skippaa. Mut joo, Mikko. Ja sit siinä varmaan aika lailla oli. Okay. Mut itelle kovin saavutus oli se, että Mikko on mun levy, koska se on ollut itelle tavallaan räppi, semmonen oppii se jo pienestä. Se on se juttu, mistä mä oon silleen fiiliksessä. Totta kai mä oon fiiliksessä siitä, että aika paljon just noin, ketkä siinä on ollut, Rosi ja Jenna ja tollaset, ketkä ei ole ollut silleen tunnettuja. Et jengi on saanut samalla kuin mäkin, että meille kaikille niistä tullut isoja biisejä. Niin se on aina siistiä, koska ne on aina uusia ihmisiä. Pyhimys ei nyt ole enää Suomessa niille, että kuuntelee musaa, niin kuin räppiskeneen etenkin, niin sehän on ollut 30 vuotta meikä jengin tiedossa. Mut sille itelle se oli siistiä juttu niin. Ja juhlin kaikkea noita, että jengi saa ekoja kultalevyjä ja kaikkea, mitä nyt on käynyt tollasia hyviä tuureja. Jengi on syttynyt biiseistä ja ollaan tehty jotain oikein. Onko tuolta levyltä tulos vielä ennen levy julkaisun sikkuin? Just puhuttiin, että vissiin, että jos yksi tulisi. One. Ihan one. Oli puhetta mikä? No siinä oli pari vaihtista. Katsotaan nyt, kun aletaan olemaan tässä vaiheessa vuotta, että se tulee niin myöhään, että mä veikkaan, että se on vähän synkempää. Mutta tai siis silleen niin melankolisempaa musaa, koska nyt talvella on vähän tylsä julkaista sen kesämusaa. Kesäraidaa. Niin, se menee vähän ohi. Hei, kiitos haastiksesta. Kiitos tästä. Haluatko Miro tulla heittää kesäterveistä? Miro jättää väliä. Joo. Okei. Okay, joo, Kekkonen jää pressiä tänä vuonna. Kuulit ekaisen täällä. Tämä oli fit.fi. Muistakaa tilaa kanavaa. Cool.